Moi Josefiina. Moi. Onko nyt niin, että kaikki hulevedet kannattaa ohjata näihin hulevesiviemäreihin? Pelkkä viemäröinti ei ole ympäristön kannalta missään nimessä paras ratkaisu. On kyllä tärkeää, että hulevedet ohjataan hallitusti, mutta pelkän viemäröinnin ei tulisi olla siihen kyllä ainoa tapa. Varsinkin kun ilmastonmuutoksen myötä sademäärät ja kaupunkitulvat lisääntyy, niin me tarjotaan entistä monipuolisempaa hulevesien hallintaa. Hulevedet sisältää monesti ravinteita ja haitta-aineita, jotka päätyy vesistöihin tavallisesti ihan näiden hulevesiviemäreiden kautta. Tyypillistä kuormitusta on tupakantumpit ja eläinten jätökset, myös autojen pakokaasuista, kulumisesta, mahdollisista öljyvuodoista seuraa päästöjä, jotka voi heikentää hulevesien laatua. Hulevesien sisältämät ravinteet voi lisätä rehevöitymistä ja sinileviä runsastumista ja haitallisista aineista voi seurata ongelmia vesieliöille. Sen takia on tärkeää, että kaupungeissa on riittävästi läpäiseviä pintoja, viheralueita, vesiaiheita, koska niiden avulla voidaan hallita hulevesiä ja ehkäistä viemäriverkostojen ylikuormittamista. Mitä enemmän vesi pääsee imeytymään maaperään, sen parempi.